Niin, morjesta, morjesta. Tuli oltua eilen, tai no nyt, no se taitaa olla torstain puolella, mutta keskiviikkona tuli käytyä Aarne Tenkasen keikalla. Aarne Tenkasen keikalla ja oli Turengissa Suviranta. Sitten tämmönen Tontsa sai tämmösen paidan. Näytetään nyt. Mä en nyt sitä paitaa laittanut päälle, että näette kunnolla. Aarne Tenkasen vanituotteita. Tässä on lukee edessä nahka marakassi projection. Joo, ja sitten takana on tää Tenkase. Aarne Tenkanen ja on kovempi kuin koskaan. Ihan uuden paidan sain, joo. Iso kiitos tosiaan tälle nahka marakassi projekti. On aika hauska nimi kyllä. Ei mitään. Isot kiitokset sinne, juu. Pientä yhteistyötä tässä sitten mainostaa tätä. Kattokaa, ihan uusi 2021 siinä lukeekin. Oi perkule. Oli just tää vanha paita. Vanha paita alkoi käymään niinku pieneksi. Tää on vähän niinku napapaidaksi nyt, kun se rupes vähän käymään pieneksi, niin napapaita, niin hyvä, että iso kiitos tosiaan, sain nyt sitten uuden paidan. Tontsa on nyt iloinen. Iloinen olen kyllä ja hyvä fiilis, oli hyvä keikka kyllä, että Pepsi-linjalla, vai oliko kokis, en muista, vai edi, no, mistä noita muistaa kaikkea, mutta hieno keikka oli, mutta aika jännänlaista, kun oli olin selvinpäin. Olen mä joskus ollut, siitä on kyllä aikaa Tenkasen keikalla selvinpäin ollut, että kyllähän se vähän jännää katsoa, että kyllä porukkahan siellä oli hyvässä viihteellä kyllä ja kesä päällä ja pikkulauantaat, niin hyvähän siellä oli meininki, paljon oli porukkaa, että uhhuu. Joo, tämmöiset tuotteet ja huomenna avautuu sitten semmonen vanisoppi. Marakassi vanisoppi. On sinne alas laittaa sen linkin, että se avautuu huomenna. Huomenna avautuu ja sieltä pystyy sitten tilailemaan eri vanituotteita kyllä. Ja kannattaa me tsekkaa. Kattokaa, siinä on muuten Arskan nimmarikin löytyy tässä paidassa nyt. Tää on tosiaan XL-koko ja tää on L. Ihme kyllä meni paita päälle. Kai mä oon ehkä laihtunut vähän. Meni tää vanha paita. Ja pakko näyttää vielä, tässähän se vanha meikäläisen, jos ei ole joku nähnyt, niin näitä ei kai enää saa. Tää on kans hieno perkele. Tätä tulee välillä käytettyä, kesät ja talvet. Mut joo, kuvasin mä sieltä vähän jotain videoa. Mun piti liveä tehdä, mutta siellä oli niin Turengissa huonot yhteydet, niin turha sitä oli tehdä sitten mitä liveä, mutta torstaina tulee sitten YouTubeen jotain muutamat pätkät. Kyllä mä siinä alkua kuvasin ja sitten jotain pätkiä. Mut kannattaa tsekkaa. Laitan ne sitten varmaan illasta sitten. Tääkin tulee aika myöhään nyt video tehdä, mutta ajattelin tehdä nyt Pirjo-periskuttralla. Että ei tosta vaan juu. Joo, se oli kyllä hieno tosiaan käyrä, että mähän vasta oikeastaan tiistaina huomasin. Noho, onkin noin lähellä Tenkasen keikka, niin ajattelin, että no mennään nyt sitten käymään, että sain kyydinkin ja tälleen, niin hieno keikka, ei siinä mitään, suosittelen, menee kattoon Aarne Tenkasta, siinä on kyllä hyvää viihdettä, se on koko illa juttuja. Joo, mitäs mä tässä vielä sanoisin, tää on vähän reeniä, kun en ole hirveästi nyt tehnyt näitä videoita, enemmäkseen niitä live-juttuja, niin ja on yleensä vähän ottanut siinä alkoholia, nyt testaillaan, miten se opetellaan selvinpäin näitä juttuja tekee. Niin. Tämmöisen puvulla mä olin siellä Tenkasta kattomassa. Ja tää paita oli sitten lopuksi päällä. Lopuksi oli tää paita ei ollut kyllä päällä, mutta tää oli sitten lopuksi, että on kyllä upea, ai ai ai.
nyt on porukka kateellisia tästä paidasta. No, ja niitä tulee sitten myyntiin sinne sivustolle, että sieltä jos haluaa ostaa sitten, kannattaa käydä ostamassa. Harvemmin mitään kaupallista juttua tai yhteistyötä on tehnyt kenenkään kanssa. En mä kyllä tekiskään oikein hirveästi muun, mutta tuossa tuli mieleen, että pärkänä hyvähän tää on toi Tenkasen arska ja sitten tää, mikä nyt sitä myy sitten nahka. Sanotaan se oikein nahkamarakassi, ettei mene väärin. Niin, ajattelin sitten mitä siinä perkän. En mä mitään rahaa tarvi, se on ollut vähän, että en minä rahaa tarvi. Kunhan sai pairan, niin se oli tässä tärkeet. Mutta ei mitään, tämmöiset pienet videot ja huomenna sitten tulee sitten toi suoraan sitten ensiesityksenä tulee sitten jossain kohtaa illalla varmaan, että pitää tuossa vähän nukkua ja sitten katsella sitten huomenna vähän minkälaiset tuli, että ehkä tuossa vielä tsekkaan, että menikö ne hyvin, että oliko hyviä, että kannattaako laittaa. Tää on vähän harjoittelua kumminkin. Hyvää harjoittelua. Mitä opetella vähän tässä vielä paremmin kuvaamaan ja näin. Kyllä se näin on. Mutta ei mitään. Hyviä tosiaan tulevaa torstaita kaikille ja viikonloppu häämöttää. Viikonloppuna sitten mun tosiaan Tampereelle lähti lauantaina. Että Tampereelle hän kuvailee. Piti pitää taukoa, mutta en minä mitään taukoja pysty pitämään. Painetaan täysille ja tehdään teille ohjelmaa lisää ja näin. Ei mitään. Käykäähän tsekkaan sitten huomenna, kun tulee se fanisoppi. Ai niin muuten juu, uusi biisihän oli tullut se. Futisbiisi. Mä voin laittaa senkin linkin, että jos haluatte mennä kuuntelemaan, niin uusi futisbiisi, missä Tenkanen laulaa futisaiheinen laulun, niin laitetaan, se on Spotivassa sitten, niin menkää hän kuunteleen sitten. Laitan linkkiä teille sinne alas. Tulee sitten kaikki ne linkit, että pääsette sitten kattoon. Ei mulla muuta sitten. Jatketaan, ettei tule liian pitkää videoita. Se voi joskus tulla vähän liian pitkä. Mistä sitä muuten painetaan pois? Tosta kai. No, juu, jatketaan. Moro!